No niin. Tosiaan nyt olisi testissä jigailu. En jaksanut tällä kertaa mitään perhohommia tähän näin, kun ei niillä tästä mitään kyllä saa. Kokeillaan saa ahaventa jigiä. Ja nyt on ihan uudenlainen setuppikin, kun länttäsin lippikseen tämmöseen tämän kiinnikkeen ja iski sitten siihen tuo GoPro, niin saapa nähdä minkälainen tästä tulee. Se oli ne rintavaliat oli vähän semmoset ehkä ei niin mukavat, jos on paljon jotakin tavaraa päällä, niin ihan perseestä. Vesi on kyllä aika matalalla. Katsotaan, olisiko tässä jotakin. Kyllä todella matalalla vesi. Ei kyllä tuossa on liian vähän vettä, pitääpä siirtyä vähän. Se voi edes kalastaa. Joo, ja tosiaan kaikille faneille terveisiä. Oli ihan tosi paljon faneja. No ei vaan joo. Vähän on nyt huono kengät tähän hommaan. Laittaa tommoset mikrofonisuojat tuohon, ettei tuuli ottais niin paljon, niin saapa nähdä miten tuo toimii. Joo. On kyllä niin matalalla vesi, että en tiedä. Vähän tommoista siitepölyä tai jotakin tuossa. Tästä näkee, en tiedä näkyykö kamerassa, mutta kaiken näköistä roskaa. Tuossa on joku autonrengas ja tuollakin on joku autonrengas ja jotakin uppotukkeja tuossa. Ehkä joku metri vettä suurin piirtein tuossa. Mukava tässä on heitellä kyllä. Vähän vaan tuommoista jotakin limmaa tässä näin.
Eipä tuo haittaa. Kohta kun nuo lähtee tosta noin, niin tää siirtyy kyllä tuohon toiselle puolelle. Tuosta kaisrikosta muljahti joku pois. Liikka oli hauki tai joku, mutta tulin tähän kivelle, niin muljahus tuossa. Kyllä tässä jotakin kaloja on, mutta katsotaan. Ei ollut kyllä iso muljahus, että ei se mikään iso kala ollut, mutta joku hauki tai joku. Tää kyllä laittaa jarrua tiukemmin. Kostuukohan kengät? En tiedä, ei varmaan. Tuossa on jotakin heinää tai jotakin. Joo. Kerää saman tien tämmöstä paskaa tee. Tuolla on varmasti ihan hyvä vaania tuolla heinän seassa. Pistetäänpä kiinni ja katsotaan, jos tulee jotakin, niin sitten kuvataan taas. Joo, eipä tuu kaloja, vaan ajetaanpa vähän paikkaa, jos tuolla olisi vähän syvempää. Tuossa tuli muutenkin jotakin meloja, niin iski ihmispelot, niin eiköhän kaahana hölistä siinä. Niin mennään nyt tänne vähän syrjemmäksi. Tuo vesi on niin matalalla ja tuo on niin tuommoista mutaasta, niin vähän perseestä, mutta kokeillaan. Joo, ja siinäkään ei kovin puhtaalta tuo näytä. Ja pienet punkkipsykoosit täällä noin heinikossa kuleskelee, mutta unlucky, ei voi mitään. Tässä on ihan tämmönen piitsi. Vaihoin tuohon päähän tämmöseen vähän isomman jikin, mutta pienemmällä tuolla painolla. Vähän tämmönen ärsyväri, niin saapa nähdä. Jos tuolla jossakin piilossa olisi vaikka hauki, niin se voisi tällätä tuohon. Tässä taitaa olla kyllä aika vähän vettä sitten. Ei oo ehkä ihan optimaalisia jikata, mutta eipä se nyt haittaa. Tuossa Toppilaslaamessa on sitten, no se on kuukauden 2 päästä, niin siinä on hyvä jikata kuhaa ja ahaventa. Mutta musta tuntuu, että ne ei oo vielä siellä ainakaan kuhat. Eikä kyllä varmaan ahavenetkaan. Taitaa olla ahavenen kutu ainakin justiinsa käännissä. En tiedä, varmaan se kuhakin kuttee samaan aikaan. Tuosta voisi tällätä joku kiinni. No ei tällä. Pääsisiköhän tänne käveille? Onkohan tää ihan paskasta? Tämä on kyllä tämmössä ihan tosta velli. Se on joku tämmönen metalli.
Metallisysteemi. Ui! Joo, ei me kyllä tonne mennä. Ihan tommoista pelliä. En tiedä mitenköhän tuo tuossa kamerassa näkyy, mutta että miten tuo ui tuolla veellä. Vähän tollaan niinku ehkä liian pieni tuo jikipää tuohon noin, mutta tullaan vähän niinku vaaputtaa, mutta tuskin se nyt haittaakaan. Toki tämmöstä limmaa vaan tuolta tullut. Parkkorattaan tänne toiselle puolelle tota siltatyömaata. Katsotaan pääsiskään sinne. Tämähän taitaa olla ihan täyttä työmaa-aluetta tuo koko paikka, mutta eipä tuo varmaan haittaa. Joo. Hyvältä näyttää. Siitä varmaan pääsis. No pyörällä nyt ainakin pääsee, kyllä noista varmaan autollakin pääsee. Käydään tuossa. Vähän jotakin ötökkää täällä. Oho. Linnut lähti karkuun. Juhuu. Tämä on hyvä. Tästä näkee, jos joku käy tätä mun pyörääkin kopeilaamaan. Tosi hyvä. Olisikohan hauet tuolla lämmittelemässä? Joo.
Joo. Tää on kyllä hyvä, kun tässä ei kauheena porukka liiku, kun tämä on tätä työmaa-aluetta. Saa olla suhteellisen rauhassa. Joo, kyllä mä ajan laittaa tämän kameran kiinni. Tulee ihan kunnolla leikattavaa, jos pitää koko ajan tämän päällä. Niin ei viitti leikkailla hirveän. Jos tulee kalaa, niin sitten voi laittaa päälle. Joo. Sitten vielä jonkunlaiset loppusetit tähän näin. En tiedä, ei tullut kalaa. Tuli paha testailtua tää uutta setupia. Mä en tiedä sanoinko mä tuo sanoa, mutta tää on niinku vanhaan lippikseen. Pulttasin kiinni GoPro telineen ja tohon lippaan ja siihen sitten laittoon GoPron kiinni. Vähän tämä sillä on semmonen etupainoinen, mutta siinä oli joku elu. Niin vähän tämä on sillä niinku etupainoinen, mutta yllättävän hyvin tämä toimii. Ei kyllä valittamista. Eikä vielä ainakaan tippunut pois, että on ihan hyvin tuossa kiinnikin. Mutta joo, laitetaanpa jikit takaisin rasiaan ja ehkä sitä pitää odotella vähän, että veet lämpenee ja haaven on saanut haaven on hoitanut kutuhommat loppuun ja sitten ehkä vähän parempaan paikkaakin kalastaa. Sekin voi olla kyllä, että tämä nyt ei ehkä ihan optimaalisi ole, mutta kamppeet kassaan ja kotiin. Näin.